menee niin, että joulupuu on rakennettu, joulu on jo ovella. Naamusia ripustettu on pikkuisen oksilla. Kuusen pienet kynttiläiset valaisevat kauniisti. Ympärillä lapsukaiset laulelevat sulosti. No niin. mitäs Veera, sä olet itse asiassa tehnyt pukille jonkun aika hienon piirustuksenkin, mutta sehän on nyt kotona. Tehdäänkö me niin, että me lähetetään se postissa sinne Korvatunturille? No sehän olisi kaikkein paras, nimittäin ei tiedä kuinka käy, jos nyt antaisi pukille, niin vaikka hukkus matkalla. Menee varmemmin perille. Mutta entäs tää nuorempi tyttö? Niin. Onko sä oot ottanut pukkia? Riida. Mitäs Riida sanoo? Vähän ujostuttaa, eikö niin? On kiva, kun säkin saat hoidella tämmöstä pikkusiskoa, eikö se oo? Veera on ollut tosi taikka iso sisko. No niin. Se on tärkeä juttu, että on hyvä iso sisko. Opettaa monta asiaa pikkusiskolle. Opettaa paljon. Ja kyllä mä luulen, että tontutkin on nähnyt, miten kiltti Veera on ollut tänä vuonna, kun se on auttanut siskon hoidossa. Aina tuonut nallea sitten, kun siskoa harmittaa tempusta. Kyllä. Mutta tiedätkö mitä pukilla on tämmönen pussikin mukana? Kiinnostaako sua mitä täällä on? Joo. Ja sua varmaan kans Riida, eikö niin? Tutkitaanko me vähän? Tuutko sä aputontuksi? Mitä siellä olisi? Tuntuuko, kun kurkataan mitä täällä on? Osa lahjoista on tullut jo muuta kautta, mutta katsotaan mitä täältä löytyy. Ohaa. Osaatko se jo lukea? Luetaan yhdessä tosta. Siinä lukee Riidalle. Kiitos. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos joulupukki. Niin, sitten katsotaan. Ups. Iso Kato kuinka kömpelö pukki jo. Löydetään me täältä nimi jostain. Katsotaan. Siellä lukee. Isä ja... Teresiittako siinä Joo, lukee? just niin on. Oi! Kiitos. Tekin olette ollut tosi kilttejä. Iso paketti. Onko sieltä teitä? Katsotaan mitä täältä lukee. Mitä siinä lukee? Siinä lukee heinäliu. Haluan ottaa meidän kerran. No niin. Kiitos. Näin. Katsotaan mitä täältä löytyy. Siinä lukee PS. Joo. Arvaatko mitä? Se on mun nimi. Mulla on semmonen salanimi. Pikkusisko. Okei. Toi onkin näppäräsysteemi. Tontut hoitaa nämä hommat näin lyhyillä. Oi, kato. Toi täällä on joku hätäinen jo alkanut matka. Joku tonttu on ollut vähän utelias. Ei saisi olla. Siinä lukee Gustaville, eikö lue? Ahaa. Kiitos. Ole hyvä. Ja siinä. Mitäs siinä? Mitäs siinä lukee? No, saatko se tosta? Veera, ole hyvä. Ja vielä taisi olla joku kirje täällä. Kirje. Mitäs siinä lukee? V-E-E-R-A. Veera, ole hyvä. Kirje. No. Kiitos joulupukki. Ei ole minulle kivi. Ei. Veeralle. Veeralle oli kirje nyt. Oi voi. Mutta ei tiedä, vaikka löytyisi jostain muualta se kirje. Jos on joku tärkeä kirje odotettu pukilla. Ehkä ensi vuonna. Ensi vuonna ehkä Niin. sitten. Jos sä kirjoitat joulupukille itsekin. Niin. Joo. Se on juuri näin. Kiitos. No, nyt pukilla on vielä monta paikkaa. Koko illan kierrätys. Koko ilta kierretään ja yökin päälle vielä. Niin. Mutta onneksi sitten pääsee illalla saunaan ja Niin. tonne muorin viekkoon. Niin. Me katsottiin kyllä tuolta televisiosta, kun sä lähdit sieltä Korvatulta. Joo. Silloin oli vielä poroja reki käytössä, kun siellä oli sitä Joo, uutta. totta kai alkumatka tullaan porolla niin pitkälle kuin pääsee. Niin. Riida. Mitä täältä tulee? No niin, mutta pukin täytyy varmaan nyt jatkaa